Tässä videolla jatketaan ton E46 hydraulisen käsijarrun kanssa. Se jäi viimeksi kesken, koska meillä ei ollut kunnollista vaihdekeppiä, että me oltaisiin voitu sitä kokonaisuutta sovitella. Laitetaan myös muita asioita tässä vähän kuntoon. Aloitetaan siitä, että katsotaan mitä toi paketti sisältää, mikä tuli just Puolasta. Joo, eli vaihekeppi. Tämä on siis Swaggerin kai omaa jotain tuotantoa, designia, alumiininen keppi. Tästä olisi ollut olemassa semmoinen lyhyempikin, semmoinen minimalli, joka on vielä lyhyempi, mutta jotenkin mä ajattelin, että jos siellä on vähänkään väljät puslat tai jotenkin muuten se vaihelaatikko sellainen, että se vaihtaminen ei ole niin tarkkaa, niin mieluummin ei mennä minnekään ekstra minikeppeihin, että tämä pidempi malli voisi olla parempi. Näitä moni myy kyllä Suomessakin tätä samaa, huomattavasti vaan halvempi suoraan tuolta tilattuna. Eli nyt meillä on keppi, me päästään jatkaa viimeisen meidän viimeksi kesken jäänyt käsijarruprojektikin loppuun. Vaikuttaa ihan hyvältä systeemiltä. Ainakin tämä jälki tässä on suhteellisen niin kuin siisti. Eli etupäähän alatukivarsiin tämmöiset Uniball-tyyppiset. Tällä saadaan säädettävyyttä tuohon eteen. Ilmeisesti M3 on valmiina jo tää säädettävä tää juttu tuolla, mutta näissä muissa perusversioissa ei ole. Tää hyödyttää siis sitä. Vaihelaatikon kiinnityskumit. Tässä on niinku polyuretaaniset, vähän jäykemmät kuin alkuperäiset. Se johtuu siitä, että alkuperäinen keppisysteemi ei ole siis korissa kiinni, tai tavallaan vaan täältä tämän kumipuslan takaa, toinen pää on vaihdelaatikossa ja tästä lähtee se linkki sinne laatikkoon, kun taas tämä uusi on suoraan korissa kiinni ja kokonaan tämä rauta tästä häviää. Tarkoittaa sitä, että jos vaihelaatikko pääsee siinä liikkumaan, niin riskinä on, että vaihteet ei pysy päällä tai jotain muuta tapahtuu. Eli se täytyy saada tätä kautta sitten jäykemmäksi. Joo. No sitten, en tiedä kuinka tarpeellisia nämä driftingissä on, mutta säädettävät tukivarret taakse. Ainakin ne hyödyttää sitä mun rataajo-juttua. Me saadaan viimeinkin kamperit kohdalleen. En tiedä, driftingissä kai kamperit on aika nolla. Eli ehkä ne ei siellä niin tarpeellisia ole. Jotain ekstraa sieltä tuli myös vahvistuslevyt iskareiden yläpäihin taakse. Vahvistuslevyt myös taka-alatukivarsien etupisteisiin, jotka hitsataan ympäri. Katsotaan laitetaanko tai milloin laitetaan noin. Jotenkin tähän tyyliin ne nyt sitten siihen menis. Vai en mä tiedä tuleeko sitä keppi näin päin. Sillä ei ehkä oikeastaan... No joo, en tiedä. Kyllä sillä varmaan merkitystä on. Täytyy katsoa miten se nyt kuuluu laittaa. Mutta tohon se tuli. Onneksi ei tullut laitettua tätä käsijarrua vielä tähän mitenkään pysyvästi. Se selvästi vaikuttaa kyllä miten tämä asennuslevy tässä on ja että voidaanko sitä koko levyä edes tuossa käyttää tuolla tavalla. Mutta joo, muuten vaihdekeppi siis pysyy toistaiseksi kuitenkin tässä alkuperäisellä paikalla.
koska meillä kuitenkin penkki ja ratti, kaikki nämäkin on jo pedaalit on oikeilla samoilla paikoilla, alkuperäisillä paikoilla. Jos me tehtäisiin joskus joku pedalboksi, tuotaisiin rattia vähän kauemmaksi, penkki menisi kauemmaksi, pitäisi tehdä tähän tunneliin joku uusi rakennelma sitten ja tuoda nämä kaikki vähän taaksepäin. Mutta lähdetään noita sovittelemaan paikalleen seuraavaksi. Päädyin nyt tämän asennuslevyn hylkäämään tästä. Mulla onneksi oli toi Swagirin tää toinen levy sitten kuitenkin tässä vaihtoehtona. Ja siitä modaamalla saa vähän tämmöisen isomman tuen. Ajattelin, että näin päin tää keppi tänne kuuluisi laittaa ja se vaatii kuitenkin täältä hyvän tukipisteen myös. Niin mennään tolla. Onneksi sattuu olemaan toi. Tän kiinnittäminen vaan ei aivan suoraviivasta ole tässä. Esimerkiksi täältä nurkista sitä ei voi laittaa kiinni, kun tää tunneli, vaikka se on tästä päältä kanttinen, niin täällä on sisällä, menee vinoja pintoja, se on semmoinen kotelomainen rakenne ja tästä ei voi ruuvia vetää läpi. Ja mä en halua hitsata tätä tähän, koska siinä on pieni mahdollisuus, että sitä joutuu vähän siirtelemään ja säätämään tässä, koska tämä vaihdekepin asento tulee vähän riippumaan siitä, mihin tämän asemoi. Totta kai mä voin eri mittaisen sen linkin laittaa tonne sitten, ehkä tehdä jonkun omaa, mutta ainakin jos sillä vakio systeemillä mennään, niin se vaihdekepin asento tulee riippumaan siitä, mihin sä sen tässä laitat. Nyt on keppi siinä tilapäisesti paikallaan. Vaikuttaa tosi jämäkältä ja napakalta. Tässä on aika paljon kaikenlaisia säätöjä, miten tätä voi vielä säätää. Ja oikeastaan sama juttuhan tietenkin tässä on kuin siinä se alkuperäisenkin kanssa, että ton pakin kanssa. Se menee kyllä ihan jees, jos ton käsijarrun sijoittaa tällä tavalla, mutta täytyy oppia siitä ottaa sormet pois välistä, muuten sulla jää niinku sormet tohon väliin. Ykkönen sen sijaan ihan todella hyvin tosta mahtuu menemään ja tosi napakan tuntunen. Ei pitäisi tulla ongelmia tämän kanssa. Ehkä me tehdään vähän lisää tilaa. Tuolla toi vivusto käy ton niin vitosvaihteelle kun mennään, niin se käy lähellä noita peltejä. Pienesti voidaan tehdä tilaa tänne kyllä. Ja tietysti mikä ärsyttävintä näissä kepeissä on, että tässä jää tämmönen hillitön reikä, jolle on pakko keksiä jotakin. En tiedä, saako tähän viritettyä tämän alkuperäisen kumitutin, ehkä oikein ei. Tää on pakko saada peitettyä. Jos sattuu, että mulla on jotain pakokaasuvuotoja tossa, niin nehän on kaikki täällä sisällä. Kardaani pyörii tossa alapuolella. Mut joo. Paikka on varmaan hyvä. Täytyy vähän istua tuossa penkissä ja katsoa, että onko muuten niinku, tuntuuko se, osuuko se käteen hyvin. Ja äkkiseltään vaikuttaisi, että tää on kyllä ihan hyvä paikka. Käsijarrun paikka olisi varmaan tässä. Merkataan sitä paikkaa vähän. Niin näiden ruuvien päällä on tullut tämän projektin aikana niin monta kertaa istuttu, että en tiedä miksi en mä vieläkään ottanut pois. Se lähtisi tosta muutamalla pistehitsillä.
nykästään poistoa tuosta edestä. Muuten näyttäisi aika hyvältä. Tää on siis se alkuperäinen kumijuttu. Ja vaihteet tossa muuten menee hyvin, mutta pakki, eli nämä vitonen ja pakki, sitten nämä ääripäät alkaa olla sitten vaikeita. Ja mä luulen, että se on siellä alapuolella oleva se kumijuttu, joka tässä eniten vastustaa. Ehkä mä käyn sieltä alhaalta nyt, kokeilen käydä leikkaamassa mattopuukolla sen kumituutin kokonaan pois, ja jos se jäisi tähän väliin vaan, niin tää voisi toimia. Tuossa nyt näkyy se ongelma, eli tää kumijuttu täällä alkaa vastustaa näitä ääripäitä. Kokeillaan leikata toi pois tosta. Alkaisi olemaan valmista. Ei aivan niin siisti tullut tästä putkesta, mitä mä tuohon vähän niin kuin toivoin ja mittailin. Johtuu oikeastaan siitä, että tämä pää, kun sitä lähtee tätä kaarta tekemään, niin siinä kun on tuo liitin päässä, niin tämä työkalu ei anna sille liittimelle tilaa, ja se vei niin kuin pidemmälle sitä. Eli mä leikkasin vähän liian lyhyeksi tämän putken. Ei se mitään, se yltää kyllä tuohon ihan hyvin, mutta olisi jotenkin voinut tehdä vähän selkeämmät linjat tuohon. Se toimii siinä varmasti ihan hyvin silti. Sitten kai me lyödään nesteet sisään ja toivotaan, että kaikki liitokset pitää, ja kokeillaan ilmata tätä. Vähän mutkia matkaa. Kun kunnostin näitä jarrusatuloita, niin oli niin hölmö, etten kokeilu edes ilman ruuveja auki, ja näinhän siinä kävi. No, nyt on hankittu Finnbulletti vastakierresarja. Kokeillaan, olisiko näistä apua. Tuohon ehkä voisi porata vähän isomman reiän vielä ja katsoa, jos toi tarttuisi siihen. Toivotaan, että lähtee. Kyllä se lopputulos on nyt se, että se ei sieltä noussut. Tietenkin mun olisi pitänyt näitä ehkä vähän toisella tapaa tähän tyyliin ehkä käyttää näitä mun työkaluja, eikä lähteä suoraan vetämään sitä millä akkuporakoneella. Nyt se on kuitenkin jo porattu niin paljon, että ollaan jo niin lähellä kierteitä, ja se ei vaan tuosta nouse toi loppu, eikä ne jämää tuolta mitenkään. Nyt on pakko luovuttaa tämän suhteen. Onneksi mulla sattumalta oli siis varajarrusatuloita, jotka muutenkin oli paljon paremmassa kunnossa, ja siinä on nyt uusi nippa tuolla ja kaikki asennettuna. Laitoin tähän uudet tiivisteet ja kumit, eli se on nyt peruskorjattu myös kuntoon, niin mennään sillä.
Sinne on säiliöön laitettu nyt jarrunestettä. Lähdetään tällä alipainesysteemillä sitä ilmailemaan. Mulla on nyt sattumaneesta syystä, ei ole ketään tässä apuna vetelemässä kahvaa, niin yritetään tällä saada hoidettua tää yksin. Oho, joo, tuommoisella pienellä imasulla säiliö saman tien tyhjäksi, eli täytyy nyt paljon hitaammin tätä hommaa tässä hoitaa ja valvoa sitä, ettei toi pääse tyhjenemään. Seuraava juttu, laitetaan nämä vaihdelaatikon tukikumit paikalleen. Mitäs me sitten tehtäis? Nyt kun auto on tuossa ylhäällä, niin me voitais vaihtaa ne laatikkoöljyt vielä. Sen oma vaivansa aina nostaa se tuohon pukeille. Siivoamaan me ei vielä aleta. Niin kuin näkyy, kaikki työkalut jää aina niille sijoille, missä mitäkin on tullut tehtyä. Siivotaan lopuksi. Hirveästi kiinnostaa nähdä, millaista se öljy siellä laatikossa on. Niin valutetaan ne tähän, mutta putsataan tää kaukalo ensin. Okei, nyt päästään arvioimaan. Mustaahan se on, mutta heitetään siihen vaikka tommonen paperi. Niin nähdään, että onko sieltä mitään mielenkiintoista. Ei ainakaan mitään selvästi mitään partikkeleita. Jopa yllättävän hyvä. Olisi ajatellut, että semmoista grafiittimaista mönjää se olisi, mutta tämähän on ihan öljyn olosta. Ei mitään sinne kuulumatonta jauhoa. Joo, ei paha. Ja sitä tuntuu olevankin siellä ihan reippaasti. Eikä niin kuin mä vähän pelkäsin, että se on vuotanut sieltä osittain jo pois. Voitaisiin me katsoa paljonko tätä on, että tiedetään onko osa ehtinyt vuotaa jo. No joo, eipä tästä enempää selviä. No siellä oli nyt litran verran aika tarkkaa öljyä, kun sen tohon kaataa. Mulla oli tässä nämä uudetkin öljyt jo hankittuna. Eli tämmönen D4 ATF Redlinein. Näin on ainakin ymmärtänyt, että tää olisi sitten se oikea, vaikka tää on periaatteessa automaattilaatikkoöljy, mutta tuossa on myös, sanotaankin, että manual transmission. Ja nämä ZF-laatikot on silleen erikoisia, että ne käyttää tätä automaattiöljyä. Ja sitten tietenkin Finbullettihan pelastaa meidät, aivan niin kuin se pelasti tuossa jarrusatulla hommassakin meidät. Niin mehän ei näistä muuten saada sitä öljyä tietenkään sisälle. Niin me löydään se tähän ruiskuun ja painetaan se sillä.
Litra tuli ulos, mutta jotenkin mä ymmärrän, että sitä pitäisi olla vähän enemmän kuin litra. Vähän reilu. Katsotaan paljon siihen menee. Eiköhän tuo auto ole tarpeeksi suorassa tuossa tällä hetkellä kuitenkin. Joo, tää ei yllä tonne mukin pohjalle. Otetaan tuo pää irti ja yritetään kaataa suoraan tohon vaan sit menemään. Kai se on helpoin. Voidaan siis ihan huoletta vetästä tämä koko tuubi ainakin sinne sisään ja todennäköisesti vielä tarvii vähän lisääkin. Sinne meni litra. Yksi 1,5 litraa laitettu. Vieläkö menee? Nyt on siis se piste saavutettu, kun on tarpeeksi öljyä. Sinne meni öljyt. Laitetaan tulpat kiinni. Ei ihan hirveätä sotkuukaan saatu aikaiseksi. Paitsi mitä helvettiä täällä on tapahtunut? Ei voi olla mahdollista, että täällä valuu vaihteistoylit pitkin auton kylkeen. Se on vaan uskomatonta, kun tämä kanssa yritti tätä käsitellä, niin miten on mahdollista, että sitten roiskuu pitkin lattioita seinille asti. Ja tuollakin on öljyä. Täälläkin on. Se on varmaan nämä finbulletit tämmösiä, että niillä ei saako helvetillisen sotkua aikaiseksi. No niin, ei mennyt kaikki aivan putkeen tässäkään videossa, mutta lopputulos on nyt hyvä. Saatiin kaikki paikalle mitä tarvittiin. Nyt on lisää kahvoja kabiinissa, niin tuosta menee nyt hienosti vaihteet päälle ja tästä me pitäisi saada takarenkaat lukkoon tarvittaessa. Hirveästi taas kuluu aikaa kaikkeen pikkusähläämiseen, mutta lopputulos on kyllä hyvä. Mä oon tähän tosi tyytyväinen. Tästä voidaan taas seuraavalla videolla jatkaa jonkun muun aiheen parissa.